Meillä on auto. Hei, alkaako nyt rytme pyörii? Joo. Hyi, toi on pelottava ääni. Jos toi alkaa pyörimään, niin mä itken. Hyi, mulla tulee kotiin. Tulee ällättävä kutina. Ihan vielä aamuun tämä kutina. Oh my god. Kyllä tulee meidän... Maito! Kiiltää kuin timantti tämä. Mut sä et ottanut sitä timantti tässä. Mä otin sen kalleimman. Mut se ei oo timantti. No kyllä se. Maito! Maito! Ottakaa! Blablabla. Hetkinen. Nyt se varmaan alkaa. Alkaako ne pyörä? Ei se vielä ole. Oi, ihana tuoksu. Tässä ei näy mitään niinku... Aikaa. Täällä näkyy. Vettä vähän. Mutta tuota kerran, niin sinne tulee vettä. Maito on vähän. Oi, oh my god, mun pitää estää toi. Ei. Autopesussa, äiti, mieltä tinkuu. Ah! Herttinen! No sä ikään niinku toi meni päälle. No vaan kuva videon. Hyi. Aika puhas. Katsotaan taas. Ja se valoilla menti kaikki. Tuo näyttää, että me ollaan alla vedellä. No niin, nyt meidän maidot lähtee. Hei hei maidot! Toi edessä on vielä hienompaa. Kiva sitten, kun tää jäätyy, niin se on surullista. Stop! Jäi kun tuo auto olisi liikkunut. Yks, yks, kaks. Mitä yks, yks, kaks? Eikö tuolla näkyy jossain. Mut mä en näytä. Voi se on hätänumero. No. Rania! Ei, ei, ei! Ei! Hiljaa, Rania. Rania, mä haluan rauhassa kuunnella. Missä on menee? Miks noi on niin vieräkään? God. This is so creepy. Miks noi kaks eessä olevat niin on niin lähekkään toisiaan? Koska ne menee... Hyi! Tää näyttää liikaa. Hörttinen nyt laittaa varmaan hirveesti laikkeita vähän. Miten se ei autoa tai ikkunaa? Hyi, Hörttinen. Sitten pysähtynyt. Katsotaan. Mutta kemmeli koskee noita. Niin mäkin. Hei! Anteeksi, että mä huudan.
nyt tulee taas. Eikö ne pesee tuon takkaa? Ne pysäytyy. No toi takaa ei. Me saadaan vähän ainetta. Ei. Teetkö se lisää? Ei. Tän takia mä en halua autoa. Oh, hell! Mä näytän tää auto itseäni. Amiro! Mami! Maita lisää! Sano vähän maitoa. Vähän pahaa makusta. Tuoksu? Nyt se pysähtyy. Näyttää aika hienoilta. Taas vettä! Shaika de Monte! Kaikki saippuat pitää saada pois. Meillä tulee kuivaaja. Se varmaan nyt tulee. Se kuiva. Vielä vähän vettä. Ei riittänyt. Vaan lisää vettä. Lisää vaan. Nyt se kuivaa. Nyt sä laitat sen takas. Cool! Kattakaa vettä. Näyttää käydä. Sun naama ei näy. Laitat sen taaksepäin. Ei näy. Ei näy. Ei näy. Lopeta. Tää on ihan mun naamassa tää kohta, tää puhelin. Hello. You look beauty today. Ei numero, ei numero, ei, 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 ei. Tuo valoa. Kuivaa. Kuivaa. Ui, siistiä. Mä en näytä aikaa. Ei se puhelinnumero taas näkyy. Mun pitää ihan oikeestaan muokata. Marja, jos toi puhelinnumero näkyy, sun pitää poistaa. Häh? Noin. Mä kyllä muokkaan siihen jotain eteen. Taas se kuivaa. Käänsi vähän shakeaa, kun vedet lähtee loppuun. Ei se kovin kaukaa ollenkaan, niin kun taas vielä. Nyt avaa ovit! Ja nyt saa mennä. Koska on vihreä valo. Bye bye! Bye bye!
Ota kuva sitten lopussa.